Tervetuloa tänne Hyvinkäälle, Teesalonki Sylviaan, tänne yli 100-vuotiaaseen Luomantaloon. Tämä on tällainen teenjuojan paratiisi. Teevalikoimassa on yli 100 teelaatua, joista jokaiselle varmastikin löytyy kutakin miellyttävä tee. Teen oheen meillä leivotaan täällä paikan päällä leivonnaiset. Lisäksi meillä on hyvin tämmöinen perinteinen brittiläinen iltapäivätee suomalaisella twistillä. Iltapäivätee-kattaukseen kuuluu sekä suolaisia että makeita leivonnaisia teekannullisen kera. Se on meillä nimeltään kello 5 tee. Nimestään huolimatta sen voi siis nauttia mihin kellonaikaan hyvänsä. Keskiviikkoisin vietetään kakkukeskiviikkoa, jolloin meillä on aina tarjolla täytekakku. Ja aika usein se on myös gluteeniton. Erittäin lämpimästi tervetuloa tänne Teesalonki Sylviaan Hyvinkäälle.